Hei, olen Leskelän Harri Oulusta. Olen entinen yrittäjä vuodesta 1991 lähtien ja puolitoista vuotta sitten päätin, että nyt täytyy vaihtaa ammattia ja lähdin koulutukseen osaalle linja-auton kuljettajaksi. Tällä hetkellä olen OTP Travelilla töissä. Ajan palveluliikennettä, linjaliikennettä ja tilausajoja. Palveluliikennekuljettajan työ on avustavaa työtä vanhusten ja erityisryhmien kuljettamista. Päivä alkaa yleensä aikaisin aamulla, ennen 8 ollaan jo menossa. Tilaukset tulee tabletille ja siitä suunnitellaan reititys. Mieleen jäänyt huippuhetki työtehtävissäni on tilausajo liikenteestä, jossa sain kuljettaa Hollywoodin location scoutteja ympäri Lappia viikon ajan. Tämä on semmoinen työ, josta koulutuksesta on erittäin paljon hyötyä. Osalle kiitos siitä. Ja toivotankin kaikki uudet tervetuloa alalle. Töitä riittää. Osao. Kaikki on mahdollista.